Morjesta vaan katsojia, se on Lassi, muna aina kovainen ja tässä on Jusu semikovainen. Totta, semi. Tere tuo seuraamaan tätä videota, jossa grillataan semi. Ei jaksa. Terve, mitäs kohdien menee tässä? Me ollaan menossa nyt Lassin kanssa oikeesti ihan megagrillaukselle, täällä on ihan jäätävät setit. Ja koska mä oon niin kallis jätkä, niin muistakaa laittaa hei Jusulle noita superkiitoksia. Koska mä oon niin kallis, että Ja sitten, koska tässä videossa on ihan jäätävä budjetti, me myös palkattiin tänne nainen. Me kelattiin, että Lassi ei ole ennen nähnyt naista, niin täällä on nyt semmonenkin. Miten niin on nähnyt naista? En mä tiedä, mä vaan jotenkin kelasin, että sä oon välttämättä nähnyt. No niin, nyt täällä on meidän mäsarit. Lassi vaati siis ihan kuningassetit. Että tota joo, meillä on täällä lautasia, pekonia, Lassi halus viljaporsaan ransfileepihvejä. Sitten täällä on herkkusieniä. Mikä vitu Super Mario sinäkin oot? Syötkö yhden tämmösen? Eh. Se on haaste. Mä en syö sieni. Sun pitää maistaa sitä. Mikä vitu luikin mä Siihen olen. Laitetaan pekonia ympärillä, äijä. Siihen pistetään pekonia ympärillä. Vitu sieniä. Mitä helvettiä. Sitten täällä on okay, Vilhelmi juusto, vitusti mukeja. Lassi sanoi, että pitää olla kokis. Noihin sieniin on valkosipulia, sossia, hikkytassuja. Ja nää oli tyyliin Lassin savupekonimakkarat. Grillimaisterit tulille ihan oikeesti. Poltetaan tää koko grilli alas nyt. Ootsä valmis kuolemaan? Totuus, mitään ei tapahdu. Eikä siinä ollut tarpeeksi sytytysnestettä. Kyllä me sinne hiillos saadaan aikaiseksi. Mä poltin kuitenkin sen lintutorninkin, niin... Ei oo kyllä järjellä pivahtu teidän jutut. Juu. Transpihvit. Haluutko valkosipulivoita johonkin niistä? En mä tarvi. En mä nyt pistä mitään voita siihen. Hei, on ihan vauvasuu. Ihan oikeesti. Vauvasuu. Niin, ihan vauvasuu, et suostu syömään sieniä tai mitään. Kyllä nyt yksi pieni palanen pitää ottaa, Santtukin otti. Niin vittu sinä mikään Super Mario alas siinä mulle. Ja tiedätkö, sienet on terveellisiä. Ne on tosi hyväks sulla. En kyllä usko tohon. Et usko. Sienet. Niin, sienet. Sienet. Sienet on terveellisiä sulle. Mitä sä tekisit sun podcastissa? Kerro mulle. No en mä tiedä. En mä oon ajatellut ikinä podcastia. Sun pitää nyt pitchaa tää. Katsotaan saadaanko me rahoitus tällä. Pistän tuotantoyhtiölle viestiä. Mitä tapahtuu Lassi Kulmaan podcastissa? No enpä tiedä. Ei, et tiedä. No en mä nyt sinänsä tiedä. No siis, me voitais puhua jostain tiiäks konetontuista. Hiekka. Tiedätkö mitä on konetontut? En ole ikinä kuullutkaan. Konetontuista? Niin. Okei. En mä sit aio kommentoida konetontuista enää yhtään sen niinku syvemmin. Etkö sä oo konetonttu? En oo. Oot sä vähän kääpiä? Konetontut on semmosia yliluonnollisia olentoja, jotka työskentelee maailmankaikkeuden koneiston parissa tai jotain semmoista. Näin ne Redditissä selitti. Toi kuostaa ihan täysin sun. Työskentele maailmankaikkeuden koneiston kanssa täällä. Kyllä. Mut kattokaa miten vitun nättäjä näistä oikeesti tulee, kun mä teen nää. Näin ihan kaattier oikeesti. Nyt se on loppu pekoni. Ei loppunut. Mun mielestä, sais mä kertoa jotain omasta mielipidenäkemyksestä? Ok. Mun mielestä naiset ei kuulu armeijaan. Onko asia näin? Naiset ei kuulu armeijaan. Ne joutuu vaan keittiössä ole. Siivon kämppää. Se on niitten homma. No mut entä jos ne on siellä armeijassa? Miehet menee sotaan. Entä jos ne on siellä armeijaskeittiössä? No sit se on sovittu, mutta ylipäätään tässä on nyt se juju, että miehet kuuluu menee sotaan, ei naiset. Mut miksei naiset saa mennä sinne kuoleen, jos ne haluaa? Koska naisten pitää synnyttää. Entä jos ne ei halua synnyttää, ne haluaa mennä Vladimir Putinin luodin ruuaksi? No sit se on voi voi. Aika tyhjentävästi sanottu. Miehet kuuluu armeijaan, ei naiset. Lopetan keskustelun tästä aiheesta tähän. Ok, se oli piste siihen ja sit sillä sipuli. Haluutko pekonia? Eh, se pitäisi olla Amerikan pekoni HK. Ei mitään ekstra paskaa. Koska laatu. Jos mä oikeesti tuun videoon näin, se kuuluu olla laatua. Koska mä oon kallis mies. Niin pitää olla vittu laatuokaa. Kyllä. No niin, sit täältä lähtee. Nyt ei polteta näitä. Nyt syödään, kato, Jusu vararikkoon. Ei Lassi pysty syömään niin paljon. Jumala. Jep, mä mietin, että se on vähän kuuma, en oo sitä pistänyt vielä sinne. Ei vaan, on hyvä. Ei tää oo. Okei, tätä pitää vähän laittaa uudestaan. Ei vittuhan persi. Mä sanoisin, että toi on ehkä vähän palannut, mutta toi on aika perfekti. Ei toi paha palannut.
kyllä se vähän pitää olla kärsinyt. Oletko sä kuullut, että toi aiheuttaa syöpää toi musta tossa? En, eikä vittuakaan kiinnosta. Kerran eletään tää maapallo ja se on siis. Niin, pitää syödä mustia pihvejä. Mitä? Jusu, miksi sä taipaa? Mitä vittua, Jusu? Jusu, sä teit mun OnlyFansista arvostelu YouTubeen. Ja mä katsoin sen varmaan 5 kertaa. Mut mulla on yksi kysymys sulle. Miksi sä odotit, että sä näkisit mun kullin siellä? En mä odottanut, mä vaan tosi kovasti toivoin. Oikein jätkä halus nähdä. Niin, mut et näyttänyt. Näytäppä. Älä nyt tee Pekkoja. Näytäppä. Yhden vitus. Mut älä nyt tee Pekkoja. Kuka on Pekka? Pekka Haavisto. Homo. Okei. Okay. Eihän näis paaneet kovin oo. Ei vittua. Kuvaan niitä. No ei tää paha. Vähän se pitää kärsää. No ei tää paha. Mä sanon. Perfect. Mitä? No hyvä, se pitääkin vähän kärsätä. Nyt se on sellainen, Jusu ei suostunut mun TikTok-videoon. Jos Jusu saa 50€ superkiitoksen joltain sen tilaajalta, niin Jusu kuvaa mun kanssa TikTokin mun tililleni. Kai se sitten on niin, en mä tiedä, kai se sitten toteutuu vaan, kun joku sanoo mun videolla, että mä teen jotain, jos tapahtuu jotain. En mä tiedä niinku. No niin. Niin, mutta hei, laittakaa se 50€ superkiitos. Mä vaadin. Niin. Mä vaadin sitä. Laittakaa se. Saatana. Tervetuloa Mad Adventures kokkishowhun makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Nyt me pistetään grillitassuihin valkosipulivoita. Toikin saatiin mikitettyä siitä oikein niinku HD:na. Mietin nyt. Mitä vittua? Tulkoon valo. Ja valo tuli. Jää voi hetken antaa. Hei vitu hyvä, kattokaa. Ota close-up siitä valmistuneesta se tuotteesta. Se pitää vähän kärsää. Ai että tulee semmonen pieni kärsää, se pieni kypsä lihanmaku. Cinematic masterpiece. No niin, tervetuloa tähän ruokaohjelmaan. Tää on mulkku ja kattila. Onks tää mulkku? Kumpi sä oot? Ei, sä oot se mulkku ja mä oon se kattila. Mut kumpikaan ei oo pannu. Hei, se antaaks mun Tinderi? Sun Tinderi? Joo. Ok, no näytä. Pitäisikö sunkin liittyä Tinderiin? Ei. Miks? Ei Tinderissä oo oikeita ihmisiä. Miks ei oo? En mä tiedä. Ei siellä vaan oo niinku. Ne on kaikki jotain agentteja. Kaikki Tinderissä on valtion työntekijöitä. No ihan onks tosi? Oh. Siinä se on nyt, se valmis tuotos. Olisikohan tää kypsä? Onhan se. Ootko varma? No. Pitäisikö sun halkaista se ja katsoa, onko se kypsä sisältä? Antaa se sit hetki olla. Mitä? Se on hyvä! Se on kypsä! Joo, antaa palaa. En mä sitä itse halukkaan juoda. Mä haluun juoda sitä. Mä tulin vaan juomaan sitä tänne. Look of analyzing. Kuvaajalle makkara, se on tosi tärkeä. Tää on kaikki palkka, mitä toi saa. Miettikää, se on niin koditon, että se tuli tänne tän yhden makkaran takia, tieks, tekee tämmösen artistisen show. Jusu ei kannata antaa mun Tinderiä käyttöön. Onks sulla siellä miehet haussa päällä vai? No, naisia. No, pitääks todistaa? Okei, no niin todista. No niin. Mä oon ihan varma, että sieltä tulee miehiä heti. Kienaa, Tuovi, Sessi, Nelli, Oona, Senja, Vera, Riia, Juuli, Iida, Kati, Annika, Sara ja Siiri. Oho, siellä on naisia. Entä jos sä oot vaihtanut noi nimet? Sä yrität piilottaa jotain. Tinderissä. Entä jos oli feikki screenshotti? Mikä feikki screenshotti? Tarkennan vähän kysymystä. Mun mielestä on tosi epäilyttävää, että sä tuut näinne todistamaan, että sä oot hetero. Sen jälkeen kun mä sanoin videolla, että sä oot mies rintamalla. Tai nyt itse sanoit itse. Miten sä vastaat tähän syytökseen? No homottelet sä nyt mua videolla. En oo kyllä vähemmistöääne. Totta. Sä et etuoikeutettu. Tarkoitin sitä, että miehet kuuluu intiin. Eikö sä keskusteltu? He kato yks onnistu. Olkaa ylpeitä musta. Mä yritin tosi kovasti. Se on vähän outoa, että oot artisti, käyt keikoilla, mutta sulla on vaan yks biisi. En mä vetänyt toisen biisinkin, mutta ei ole Spotify. Oletko käynyt monilla keikoilla? Jonkin verran, mutta sit mä oon vähän pitänyt myös taukoa omaa
omaa... Hyi vittu, kun ötökkä vittu mun huppais, saatana. Haluan pitää myös omaa aikani vetäydyn. Vedäks sä sen yhden biisin vaan, tai kaksi, vai soitaks ne monta kertaa sen saman biisin? Tässä on ollut se, että yhdessä vaan kaksi kertaa sama ja sitten yksi biisi, niin toinen mun oma biisi, se on siinä. Mennään paikalle, esiinnytään, otetaan rahat ja lähdetään vittu. Mun mielestä sun pitäisi pelaa 1000 tuntia CS:ää. Tu sä oot hullu. Kui? CS:ssä. Mm-hmm. Mulla on ihan kohta 2000 tuntia CS:ssä. 2000? Niin. Se on muutama kuukausi. Onko sulla montakin noita tilejä? Ei. Yksi vaan? Vaan yksi. Sä oot vittu hullu. Miks sä pelaa Fortnitea? No mä oon sitäkin pelannut. Mikä on sun lempi hampaaton läskivideo? Syydään mehuja, että paskalla. Se on munkin oma lemppari. Ylipäätänsä kaikki paskalla videot on tosi hyviä. Kun Niilo22:lta ei tuu enää Fragile X paskalla video. Mitäs kun sä teit sitä musiikkia, niin teitkö sä se ite vai onko sulla joku tuotantotiimi? Oliko siellä joku muu miksaamassa? Totta kai. En minä vittu osaa miksaa noita. Ne on ammattilaisia hoitoja. Äänitikö sä kotona vai menikö sä johonkin studioon? Joo. Tai siis meni. Mm-hmm. Mikä on Lassi Kuulmanin seuraava muuvi? No, eihän täysin. Ei toi vaan kuulostaa joltain, mitä Matti Nykänen sanoisi, tiiäkka. Joo. Aiko syödä 3 kiloa mansikoita? Mä en edes tykkää mansikoista. Et tykkää mansikoista? Mä vihaan niitä. Mansikoita? Minä vihaan mansikoita. Entä mansikkajugurttia? Jos siinä ei ole paloja, niin sitten... Mitä helvettiä? Mikä niissä paloissa on vikana? Tää on paskan krimppisiä. Toi on jotenkin tosi järkyttävää. Oot sä järkyttynyt? Mä oon vähän järkyttynyt oikeesti. Mä en ymmärrä ihmisiä, ketkä ei tykkää jogurtista, missä on paloja. Tiedätkö, se on mansikkajogurtti ja siellä on pala mansikkaa ja sä et pysty syömään sitä, koska siellä on pala mansikkaa. Se on mansikkajogurtissa. Niin. No ei päärynämehu kyllä edes maistu päärynällä. Niin kai. Mä kehtoisin väittää niin. En mä osaa sanoa tähän kovin. Niitä. Ei ole kokemusta. Päärynöistä. No ei nyt, pissi. Sä saat kyllä nää makkarat, jos haluat. Niin, siis se on viimeinen asia, minkä mä haluaisin tästä pöydästä. Onko? Oh. Ja aika suhtina kokoinenkin. Se, et sen pystyy täyttää vattaa hyvin. Makkara. Se on hyvä. Mitä vittu? Onks Atria palkannut sut äijä? Tää on HK. No onks HK palkannut sut? No ei oo. Sä huomautit vielä, että se on HK. Hei, HK meinaa. Helsingin kauppiaat. Joo. Mä oon nyt selvittänyt sen. Opitte joka päivä jotain uutta. Joo. Mä kyllä oon ehkä vähän sitä mieltä, että me voitais jättää noin jollekin kodittomalle. Onks tää Lassi sun kyrsä? En mä tiiä. Haluut sä se? Heitä luontoon jäniksille. Musta kyrsä. Mä syön sen. Hyvä, ole hyvä. Musta on sun murmelivauva. Mitä helvettiä. Sen piti tulla sua. Niin, sä tuli sua varten tänne. Ei kiitos, mä en treffeä heti kun tää on ohi. Vai et Jusu oletti, että mä en oo koskaan nähnyt naista? Niin mä oletin. Et oo vittu tosissas. Joo. Mietin, että et oo ikin IRL nähnyt. Huhhuh, mikä myötähäpeä sinustakin tuli. Huhhuh. Toi on aika paha, jos Lassi Kuulmanen sanoo noin. Miettikää nyt sitä AK-leveliä. Joo. Mitä sä Lassi mietit, kun sä postasit ne paidattomat kuvat? Ja tiedätkö, se ei ollut edes silleen, että oli yksi postaus, missä oli paidattomia kuvia, vaan oli kaksi erillistä yhtä aikaa. Loppuksi olet niin kuin, tiedätkö, ne slaidit, kun voi olla vain 10 kuvaa, niin piti laittaa kaikki, oli niin paljon hyviä kuvia. Ai OF vai mihin? IGC. Muutama semmonen on. Tai siis sitä, että mä otan joskus myös ihan muita kuvia. Tai siis tarkoitan sitä, että vittu, poseerauksia tämmösiä. Joo, mut siinä toisessa oli joku 10 paidatonta kuvaa susta ja sit toisessa ei yli yhtään. No tos mä en osaa sanoa, että onks mulla tommosta. Ei vaan kun en mä tiedä. 10 samassa postauksessa. No mun oli siinä aika lähelle 10. Ja sit sä olit... näyttää se postaus. Sä olit Sex Islandissa. Aha, joo. Okei, nyt mä taidan käsittää. No niin, katso, ei nää pahat. Hei. Tässä on 3 kuvaa, kyllä. Ja sit tässä. Ei niin, nää pahoja. Siinä on, ei ne pahoja kuvia ole, mutta mun kysymys on se, että
miksi kun siinä on 5 ja 3, niin sä et postannut niitä yhteen, vaan sä postasit niinku 2 kertaa peräkkäin. En tiedä. Mä nyt jaksa laittanut 10. Yhtäkkiä pitää vähän tasoittaa, kato. Vaikka se riittää, se on ihan hyvä selitys. Joo, totta kai. No niin, nyt tää video loppuu tähän. Oli tosi hyvät grillaukset ja silleen tosi hyvää ruokaa. Erinomaista safkaa. Ole hyvä. Kiitos. No niin, joo, kiitos. Mä lähden tässä pittuun. Moro. Selvä. Sulo on homo. Tää on totta. Tääkin on totta. Totta kai vaikuttaa. Tää ei vaan spämmii näitä superkiitoksia oikeesti. Ja siis sulo on homo. Sä hausit nähä mun kuuin.